Portaa se enemmän aikaa. Fuck yeah. Nyt suoraan putka, ei yhtään mitään, vaan suoraan putka. On se ääni. Tuo ei tunnustella tuossa potin porrasportaa, että jokainen hakkira. Fuck yeah! Fuck yeah! Yeah. Ihan täydellä. Joo. Ranis. Semmonen. Tuppas tänne näin. Okay.
mä oikeesti hinkkaan? Kaukit. Sä meet siihen nyppylällä siihen aallon harjalle. Äijä pitäis tarvitse tiiä. Osu kopareihin.
Onks kipeä? No en mä tiedä. Mulla on vähän. Onks kipeä? No en mä tiedä. Pannut ja matsku. Jos sai parissa sekunnissa vaan. Jep. Kupsahti. Thank you.
yksi. Laaki.
Jep. Terve! Terve. Juu. Jes. Hei. Juu. Fuck yeah! Meikä muuten voitti nää skamaat. Meikä kerkes tää känni ennen tää kohetin rikin. Paska kaikki, se oli, se oli, se lasketaan. Toi oli paras noista kaikista.
Vittu! Mitä? Vittu, jes! Nyt mä laitan läntiin. Meni kinkistä. Vittu! Voimia käyttöön ja vittu vei vaan sen vaan päälle. Super power. Nyt menee Eetu. Nyt sä oot ollut siinä päällä. Yeah.
vittu, miltä meno maistuu, vä? Oh, yes. Oh,